Kuuluuko tästä sinne jotakin? Hyvä. Mä en itse kuule sitä, se on varmaan pelkästään positiivinen juttu. Eli ei kai siinä, ruvetaan sitten aloittelemaan. Elikkäs suuri osa varmaan on mut jossain yhteydessä tavannutkin, mutta sit mä oon siis Lauri Kotilainen, työskennellyt tuossa Offbeat Solutionsissa konsulttina. Ja ajattelin höpistä tänään muutaman sanan tuollaisesta CI-infrastruktuurista Azuren päällä. Mulla on vahva epäilys, että tämä yleisö täällä on sellaista, että näistä niin kun CI:n käytön syistä ei tarvitse ihan hirveän paljon puhua. Mutta mä sanon siitä muutaman sanan sen joka tapauksessa ihan siltä varalta, että joku valistumatonkin olisi eksynyt tänne paikalle. Älkää vaan nostako käsiä siinä kohtaa, kun mä rupean kyselemään siitä. Jonka jälkeen sitten pikkusen näistä niin kun ihan konkreettisista toteutuksista. Mä oon käyttänyt ainakin 5 minuuttia siihen, että mä oon tutustunut pilvi TFS:ään, joten mä oon siinä jo ekspertti. Sen lisäksi mä kerron vähän tuosta Teamsitin käyttämisestä tällaisessa skaalautuvassa ympäristössä. Ja muutamia sanoja noista PowerShellin käyttämisestä Azure-asennusten automatisointiin. Ja lopuksi ihan konkreettisena esimerkkinä pikkusen noista Azure-webbisaiteista. Niin kuin lupasin, niin muutama sananen tuosta jatkuvan integraation käytön syistä. Eli Jeff Atwood joskus sanoi, että the F5 key is not a build process. Eli siis jos joku löytyy vielä jostakin, joka ei käytä automatisoituja buildeja, vaan luottaa siihen, että Visual Studiosta syntyy aina oikeanlaista jälkeä, niin se ei mene ihan niin. Laadunvarmistustyistä on hirveän hyvä juttu, että asiat pystytään tekemään aina samalla tavalla. Skriptattu ja automatisoitu buildi pitää siitä huolen. Asennuspakettien tekeminen ja varsinkin asentaminen on aika virhealtista puuhaa, joten kun sen saa tehtyä kätevästi silleen niin, että ei tarvitse itse nähdä sen eteen vaivaa, eikä tarvitse joka kerta miettiä, että mitenkäs tämä nyt meni, niin se on kiva juttu kanssa. Ja siinäpä se lyhyesti. En mä usko, että tästä enää tänä vuonna tarvii sen enempää perustella. Siitä pilvi TFS:stä, kuinka moni oli kuullut, että siis nykyään saa siis pilvi TFS:n silleen niin, että sieltä saa palveluna myöskin nämä niin kuin bildikoneet? Muutama tyyppi, ok. Se on ihan kohtalaisen kiva juttu kyllä. Mä tuossa tosiaan viikonlopun aikana perehdyin siihen asiaan, niin sen ei ihan kauhean paljon vaadi. Visual Studiosta, kun on ottanut tuollaisen pilvi TFS-projektin, tai yhdistänyt projektin pilvi TFS:ään, niin muutamalla hiiren klikkauksella saa määriteltyä buildin, joka tekee solutionista automaattisen, siis tekee CI-buildin ja tuottaa sen tulokset jonnekin levyn kulmalle, josta ne saa sitten ladattua sen pilvi TFS-portaalin kautta. Se on varsin näppärä juttu ja lähtisin kyllä siitä, niin että jos ei ole erityisiä tarpeita tai sitoutumisia muihin systeemeihin, niin ehdottomasti kannattaa kyllä tuosta lähteä liikkeelle, jos ei vielä ole omaa prosessia. Se on tosiaan 5 käyttäjän asti ilmainen, se koko systeemi. Ja toistaiseksi tässä nyt on siis previewssä nämä buildi-toiminnot. Et mulle ainakaan ei ole vielä ihan selvää, että mikä sen hinnoittelumalli tulee olemaan, tai millä tavalla niitä pystyy esimerkiksi varaamaan itselleen sitä kapasiteettia, jos sellaista tarvii, selvinnee tässä lähiviikkoina tai kuukausina. Se buildin määritteleminen tosiaan oli muutama klikkaus, ei kauhean vaikeaa hommaa. Ja sinne palvelimelle ei päästä tekemään omia asennuksia. Se ei varsinaisesti ole sinänsä tarpeen, koska siis mitä mä nyt kattelin sitä listausta siitä, että mitä sinne palvelimelle on valmiiksi asennettu, niin siellä on suunnilleen kaikki maailman SDK:t, mitä on olemassa, ja vähän päällekin. Mulla oli aikaisemmin semmoinen epäilys, että meidän eräs C++-koodia sisältävä projekti ei välttämättä menisi siellä läpi, sitten kun mä näin sen listan, niin mä tulin toisiin ajatuksiin. Sieltä ei hirveästi mitään puutu kyllä. Mutta se on sellainen asia, mikä kannattaa huomioida, että jos tietää, että tarvitsee jotain custom-softaa siihen, että pystyy sellaista asennettavaa custom-softaa, niin se voi olla ongelmaton pilvi TFS:n kanssa. Sitten mennään siihen kapistukseen, mitä me yleensä käytetään. Toi on JetBrainsin Teamcity. Se on meidän henkilökohtainen suosikki. Ihan sen takia, että meillä on hirveästi siitä käyttökokemusta. Me ollaan käytetty firmana sitä suunnilleen siitä asti, kun me ollaan oltu olemassa. Mä oon itse rakennellut sen päälle ratkaisuja varmaan jostain 2008 vuodesta asti. Se tukee aika paljon erilaisia järjestelmiä. Siinä missä tämä TFS, niin se on tosi hyvin integroituva Visual Studion kanssa ja se on tosi luonteva .NET ja muun Windows-koodin
bildaamiseen. Niin jos nyt sattuu olemaan semmoinen tilanne, että tarvii koskea johonkin iljettävimpiin alustoihin, niin Teamsitillä pystyy kuitenkin kivasti niitäkin hanskaamaan. Sen tuki erilaisille versionhallintajärjestelmille on kohtalaisen kattava. Tuossa nyt muutama. Varmasti jossain on vielä CVS-säkin käytössä, niin sitäkin pystyy sen kanssa käyttämään. Ja se tukee myös useampia erilaisia bildisysteemejä. Ja tosiaan se ensisijainen syy, minkä takia me sitä käytetään, on se tuttuus. Mutta tässä päästään oikeastaan tähän asian pihviin tai toiseen puoleen siitä, että siis Teamsitissä ei varsinaisesti, tai sitä ei, niin kuin en ole ainakaan törmännyt, että sitä saisi heiltä suoraan palveluna, ja sen tuommoinen skaalaaminen oli vähän semmoinen kysymysmerkki. Että jos sattuu tarvitsemaan enemmän kapasiteettia kuin mitä sillä peruskokoonpanolla saa aikaiseksi, niin hyvä juttu sinänsä, että Azuressa sen skaalaaminen onnistuu ihan kohtalaisen kivuttomasti. Mä voin kohta näyttää käytännön esimerkin siitä, mitä se tarkoittaa. Nyt antaakseni jonkunnäköisen yleiskuvan tästä, että mistä me nyt puhutaan, niin prosessi on varmaan kyllä aika lailla kaikille tuttu, mutta siis me lähdetään siitä, että kehittäjä tekee työasemallaan jotain. Sieltä sitten, kun muutokset on tehty, ne pusketaan versionhallintaan yleensä jonnekin keskitettyyn paikkaan kuitenkin, vaikka olisikin hajautettu systeemi käytössä. Meidän tapauksessa me ollaan käytetty Bitbuckettia, ei mistään erityisestä syystä, lähinnä ehkä siksi, että me aloiteltiin Mercurialin kanssa joskus silloin 3 vuotta sitten, ja Bitbucket oli hyvä hostauspaikka Mercurial-repositorille. Nykyään käytetään sielläkin Gittiä. Versionhallinnasta vedetään sitten tuon CI, tai jatkuva integraatio palvelimen kautta, buildit kasaan, ja sitten sieltä tehdään joko skripteillä tai sitten versionhallintaliittymän kautta Azureen deploymentteja. Teamsitistä sitten taas Azuren päällä. Tämä kokoonpano, minkä mä näytän, jakaantuu 2 osaan. Toinen osa on tuollainen build-serveri, joka siis tässä tapauksessa tarkoittaa sitä, että siellä on tämä webbihallintaliittymä. Siellä määritellään projektit, tehdään kaikki tarvittavat asetukset ja näin päin pois. Se kontrolloi niitä varsinaisia buildin tekeviä koneita. Niitä on vain 1 kappale. Täytyy myöntää, että en tiedä sen skaalaamisesta, mutta en ole kyllä koskaan törmännyt sellaiseen tilanteeseen, että hallintaliittymä olisi se osa, mitä tarvii skaalata. Voi olla, että jossain näinkin, mutta meillä nyt ei ainakaan ihan tällä volyymilla vielä. Toinen osa on sitten tällainen cloud service, jonka takana asustaa buildiagentteja. Se näyttäytyy yhtenä servisenä ulospäin, mutta siellä on tässä tapauksessa nyt 3 kappaletta virtuaalikoneita, jotka on tehty identtisellä konfiguraatiolla. Ja niitä voidaan halutessaan ruveta esimerkiksi skaalaamaan käytön mukaan. Tuo automaattiskaalauksen resoluutio ei ole ihan niin suuri. Se tuossa kattelin, että siinä vissiin pienin vaihteluväli on 5 minuuttia. 5 minuuttia oli vähän semmoinen aikainen, että mä en uskaltanut lähteä tässä nyt kokeilemaan, että tapahtuisiko se nyt oikeasti käytännössä vai ei. Mutta siis tuon cloud servicen kautta voi siis automaattisesti skaalata sen mukaan, että sitten kun rupeaa tulemaan enemmän bildiä, rupeaa sen yhden hikisen pannun CPU-kuorma nousemaan pitkiksi ajoiksi, niin se saadaan se Azuresta aikaiseksi, että se automaattisesti herättelee sieltä lisää instansseja sen mukaan. Mulla on tässä esimerkissä 3 kappaletta. Tuossa sinne varmaan hirveästi tekstejä enää, mutta tuossa on siis 3 kappaletta agenttivirtuaalikoneita saman cloud servicen takana. 2 niistä on sammuksissa, 1 niistä on just käynnistymässä. Niitä on 3 kappaletta, eikä esimerkiksi 30 sen takia, että tuo Teamsitin lisensointimalli on semmoinen, että ilmaiseksi saa 3 agenttia. Et jos sattuu sitten olemaan enemmän rahaa kiinni siinä tuotteessa, niin sieltä saa sitten enemmänkin kapasiteettia kyllä. Mutta tähän pääsee ihan silleen, että käyttää näin kuin maksuttomia välineitä. Ja. Jottei tämä nyt menisi ihan pelkästään höpöttelyksi, niin kokeilen tätä aina yhtä hauskaa juttua, demon väärällä ruudulla. Tuossa on mun Teamsitin hallintapaneeli. Ja täältä näkee sen, että meillä on nyt 3 agenttia siis käytössä. Ja se käytännössä se näyttäytyy sillä tavalla, että jos mulla olisi vain 1 agentti, niin tietenkin se tekisi vain 1 duunia kerrallaan. Nyt mä voin naksutella täältä iloisesti jonoon useampia bildejä. 4. lähtisi nyt sitten jo tuonne jonon puolelle. Siellä on muuten todella hyödyllinen bildiskripti, se siis vaan kuluttaa 30 sekuntia CPU-aikaa, eikä tee mitään muuta.
ihan tyyppiesimerkki siitä, miten meillä näitä asioita hoidetaan. Ja jottei se nyt jäisi ihan tollaiseksi pelkästään, niin minäpä näytän tai pistän käyntiin ja samalla kerron vähän tällaisesta toisen näköisestä asiasta. Jännityksellä odottaa mennä muutaman päivän kokeilla, että vieläkö toi menee läpi. Meillä on nyt tullut vastaan muutaman tyyppisiä tällaisia projektikokoonpanoja, siis sellaisia, missä on niin kuin erilaisia vaatimuksia asennuksille, erilaisia vaatimuksia ympäristöille. Ja on sikäli ollut hauskaa huomata, että Azuresta löytyy kyllä niin kuin aika lailla kaikille sen kivasti tukea. Eli siis ihan tyypillinen siinä on varmaankin se, että tehdään webirooli tai workerirooli. Ja jos nyt sattuu käymään hyvin, niin tuossa tuo about 10 minuuttia kestävä bildi tuossa taustalla, niin se tekee yhden sellaisen webiroolin asennuksen. En kuitenkaan ajatellut sitä jäädä odottamaan, koska se on vähän tylsää seurattua. Mutta siis näitä erityyppisiä asennuksia, mitä meillä on tullut vastaan, on se, että ainakin on just webiroolien ja workerroolien automatisoituja asennuksia. Se hoituu ihan kivasti PowerShellillä skriptaten. Sitten on nämä webisaitit. Onko webisaittien tämmöinen versionhallinnasta deployaaminen tuttu konsepti? 3-4 kättä nousi ainakin. No niin. Hyvä, ettei sen enempää. Saatte kohta nähdä ehkä jotain uutta. Ja sitten semmoinen, minkä mä itse koen ainakin kaikkein mielenkiintoisimmaksi, on se, että kun vielä on sellaisia tilanteita, että joutuu ajamaan ihan siis omaakin koodia tämmöisillä IaaS-pannuilla, eli ei olla päästy täydelliseen maailmaan, missä kaikki tehtäisiin paassina, niin se asentaminen sellaiselle ei kuitenkaan ole mikään ongelma. Nämä virtuaalikoneethan tulee nykyään out of the box sille, että niissä on enabloitu tuki PowerShell remotingille. Niin ehkä hauskin semmoinen, mitä on tullut itse tehtyä, on siis se, että on skriptattu PowerShellillä. Ei, paitsi se, että tehdään bildi, tai se nyt on MS-bildiä ja PowerShellia, mutta sen lisäksi kääritään paketti, jonkun zippitiedosto tai semmoinen, joka sisältää webisaitin tai batchiprosessin tai jonkun tämmöisen. Mutta sen jälkeen otetaan PowerShellillä etäyhteys virtuaalikoneelle, siirretään se tiedosto sinne, suoritetaan siellä kaikki tällaiset easing-kyykkäykset, mitä siihen tarvitaan, puretaan paketti ja sen jälkeen todetaan onnellisina, niin että kas, nyt on kaikki taas päivitetty. Siinä tosiaan kestää aika kauan. Emme jumitu siihen. Vaan. Siirrymme seuraavaan aiheeseen. Jos mä muistan, niin mä ehkä näytän vielä sitten, että tuolla on tapahtunut jotain myöhemmin. Niin nyt kun tässä oli tämä yleiskuva siitä, niin että miten tällainen prosessi menee niin kun, silloin, kun tavallaan siis yleisessä mielessä sillä tavalla, että tämmöisen päälle voi rakentaa aika lailla mitä vaan, kun on versionhallinta ja jatkuva integraatiopalvelin. Se on ihan hauska juttu, mutta se on toisenaan vähän työläs ja tylsä. Niin näiden Azure webisaittien kohdalla on aika lailla monta muutakin vaihtoehtoa sen asian tekemiseen. Nyt se, mitä mä kohta näytän käytännössä, menee sillä tavalla, että mulla on webisaitti, johon on itseensä luotu Git-repositori. Pusken muutoksen sinne, ja toi Azure Management Portal näyttää sen, mä en tiedä itse asiassa täsmälleen, missä se tapahtuu, mutta mulla on semmoinen mielikuva, että sekin on itse asiassa pilvi-TFS, joka sen tekee. Se tekee buildin ja asentaa sen automaattisesti sinne webisaittiin. Se tapahtuu todella nopeasti, sen eteen ei tarvitse nähdä minkäännäköistä setup-vaivaa. Mielestäni aivan hillitön juttu. Ennen kuin mä näytän sitä käytännössä, niin mainittakoon, että tuossa on muuten aivan älyttömän monta erilaista deployment-vaihtoehtoa muutenkin tuonne webisaiteille. Sinne onnistuu CodePlexista työntää koodia suoraan, tai siis se lukee CodePlexia. Se lukee GitHubia, Bitbuckettia, Dropboxia, mitähän kaikkea mä mahdan unohtaa tässä, TFS tietenkin. FTP, joo ja sitten WebDeployt myöskin, mutta ne on ehkä sen verran jo old schoolia kamaan, että niitä ei tule mieleen edes ajatella hirveästi. Mulla on jossakin täällä Visual Studio. Se on tossa. Sitten mä joudun ehkä sanomaan tuolla PowerPointille, että menee pois. Ja sen lisäksi mulla on täällä tämmönen hieno pakasta vedetty AspNet MVC-saitti, jonka joku on pilannut laittamalla sinne ruman taustavärin.
kuunnella. Murhata jonkun siitä, että mä saisin duplicate-toiminnon toimimaan, mutta se ei ole korteissa valitettavasti. Pistetään ehkä vähän lisää fonttikokoa. Sinne oli joku mennyt laittamaan susiruman taustavärin. Reppäisikö me tollasella? Vaihdetaan se takaisin järkeväksi. Ja sikäli kun muuten näkymä ei ole tuttu, niin tämähän on siis Visual Studio 2013 integroitu Git-tuki. Se on aika siisti juttu sekin, että se on sellainen on nykyään olemassa. Tehdään kommitti. Todetaan, että meillä on täällä outgoing commitsissa nyt yksi kappale. Painamme sync-nappia. Niin sitten jännitetään, että ehditäänkö edes huomata, kun muutos tapahtuu. Tuossa on nyt tuo mun webisaitti täällä management-portaalissa. Ja täällä deployment, siis täällä, konfiguroidaan se, että mistä tämä webisaitti lukee lähdekoodinsa. Niin ei keretty edes näkemään, kun se ilmestyi tuonne, koska se tapahtui niin naurettaa nopeasti. Siinä on tehty buildi ja se on tehnyt sen deploymentin tuonne. Nyt kun refreshataan, niin hetken päästä meillä pitäisi olla taas iloisen valkoinen taustaväri tuossa. Ja siellähän se. Tämä tuli meikäläiselle pikkusen yllätyksenä, niin että se toimii noin sairaan nopeasti. Minuuttani vilkaisen vielä, että... Niin, no tässä on sitten niin kuin verrokki. Tässä asennetaan siis webiroolia automatisoidusti. Pakko mainita tässä kohtaa tietysti se, että webiroolien kanssa siitä ei tarvitse tulla näin tuskasta tai näin pitkäkestosta. Nimittäin ihan tässä viimeisimmissä muutoksissa, mitä on tullut julkaistu tuossa viime viikolla, niin ainakin TFS:stä saa nyt tehtyä tällaisen samanlaisen, että siis paitsi että webisaitit saa päivittymään automaattisesti ja asentumaan automaattisesti ilman, että on omaa tuollaista CI-infraa, niin se onnistuu myös web- ja worker-roolien osalta. Se on ihan hienoa kehitystä mun mielestä. Koska tätä on tosi tylsä venata. No, esimerkit oli suunnilleen siinä. Lyhyenä yhteenvetona, niin ehkä niin kaksi asiaa. Tuommoinen niin palveluiden skaalaaminen on sillä lailla helppoa, että jopa koodaaja osaa näköjään tehdä niin. Ja erityisesti kannattaa tosiaan tutustua, jos ette vielä ole tutustunut siihen, että miten siistiä ja helppoa on deployata webisaitteja Azureen. Ei mulla oikeastaan tästä aiheesta muuta. Jos on jotain kysyttävää, niin fire at will. En osaa välttämättä vastata tuohon kysymykseen. Siis missä skenaariossa sä... Niin kun... En tiedä, miten on tuon TFS:n kanssa... kuten sanoin, niin mä olen tämmöinen 5 minuutin ekspertti sen pilvi TFS:n suhteen. TeamCityssä me ollaan itse yleensä siis tietoisesti valittu se, että cleanataan aina kaikki, mutta se kyllä tukee ihan mainiosti sitäkin, että pidetään ne vanhat artefaktit ja käytetään niitä, jos ne on olemassa, että se ei ole mitenkään pakollista. Ja lähdekoodithan nyt siirtyy inkrementaalisesti joka tapauksessa, että sieltä ei koskaan tule sitä niin kuin koko pakettia, kun se sisältäisi kaiken sen historiankin. Mitään muuta. Kalle. Gitistä, niin silloin kun se tuli studioon, olisikohan ollut vajaa vuosi sitten jotain sitä vuotta, niin saattaa tehdä, että mä en nyt päädy, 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 että
En osaa vastata siihen kyllä. Voin tarkistaa sen jossakin vaiheessa ja palata asiaan, mutta... No, se käsittelee sen silleen vähän mielenkiintoisesti. Mä oon ollut, siis mä oon itse kokenut sen silleen niin, että toi on ihan, siis, ihan pätevä toi Visual Studion Gittukin, mutta siinä on niin kuin aika raskaasti sillä lailla niin kuin fokusoitu niihin semmoisiin asioihin, mitä ihmiset yleensä tekee. Että tota, kyllä mä ihan systemaattisesti itse päädyn käyttämään Commentorivilta tai Tortoisegitin tai jonkun muun tällaisen työkalun kautta niitä. Oliko siinä kaikki? Ei nouse käsiä. Siinä tapauksessa. Kiitoksia.